Elapala Oy Ruotsin Pyhtäällä on monipuolinen metallialan alihankintaan keskittynyt yritys. Elapalan vahvuuksiksi on vuosien varrella noussut toimitusvarmuus, nopea reagointikyky, laadukas jälki sekä kilpailukykyinen hintataso. Elapala Oy tarjoaa joustavaa, ripeää ja ammattitaitoista koneistuspalvelua nykyaikaisin laittein ja ohjelmistoin. Raaka-ainevalikoima on laaja ja työntekijöidemme kokemus vertaansa vailla. Otamme aina tuotannossamme huomioon asiakkaidemme tarpeet ja vaativatkin toiveet. Katso lisää osoitteesta helapala.fi.